Moi kaikille ja tervetuloa tänne Vubu TVn pariin. Tänään mä pelaan tällaista peliä kuin School Story. Joku ehdotti mulle tätä tuolla kommenttiboksissa. Mä ajattelin, että mä lähden heti testaamaan tätä näin. Katsotaan, mihin tää meidät vie. Kyseessä on siis tällainen kauhu kautta selviytymispeli, jotenka tässä voi olla jännittäviä hetkiä. Katsotaan. Mä oon nyt täällä bussin kyydissä. Mä ilmeisesti lähes kouluun, näin mä oletan. Okei, olemme saapuneet kouluun. Täällä on joku tyyppi kuku päällä odottaa. Mahtava vastaanotto. Tää on näköjään meidän rehtori. Noni, se on pistänyt ykköset päälle. Joku tuo sanookin jo, että se vihaa koulua. Hyvä alku. Hei, mitä? Welcome. Okei, täällä on pahuuden voimat valloillaan tässä koulussa. Mikäs tää oli oikein? Rehtori ei olekaan sitä, mitä pitäisi olla. Viime pelissä riauhui jotkut zombit koulussa, mutta nyt näköjään jotkut mustavalkoiset tyypit. En tiedä, mikä lienee vielä on. Kohtahan se selvii. Hetkinen, mikä on mun paikka? Hei, täällä on opettaja. Mä menen katsoa vaan lähemmin tätä. Okei. Hyvältä näyttää. Nyt pitäisi löytää oma paikka. Mikähän se on? Onko tässä väliä, mihin istuu? Ei varmaankaan. Kaikki on jo löytänyt pulpettinsa. Okei, viimeinen paikka lankee mulle. Tää ei kyllä hyvää tiedä. Vai onks viimeinen paikka just se, mikä on kaikkein suosituin, en tiiä. Mutta tervetuloa A3-luokkaan. Ja ottakaa nyt paikkanne. Mä oon jo täällä tukevasti penkissä. Okei, otetaan uudelleen. Nyt mä enää pääse tähän. No niin, nyt. Okei, nyt alkaa tunti näköjään. Mitähän tää oikein opettaa? Tänään puhutaan luonnon katastrofeista. No sehän on kiva aihe tässä heti alkuun. Mitä tapahtuu? Opettaja, vähän turhan synkkä alku tälle tunnille. Mikä se oli? Mä istun täällä kiltisti täällä mun pulpetissa enkä liiku. Okei, tää opettaja, tossa se lähtee näköjään nyt kattomaan. Ja tsekataan, mikä on nyt täällä tilanne. Okei, tänne tuli rehtori selvittää tätä asiaa. Mitä? Meillä on näköjään pizzajuhlat tänään sitten. Okei. Ei pöllömpää, mutta selvittikö nää sitä, minkä takia täältä lähti valot? Ei varmaankaan. Rakastan pizzaa, nyt on vapaa-aika. Mitä mun naamalle tapahtui? What? Miksi se meni valkoiseksi? Mitä tää pizza oikein sisältää? Oh-oh, klikkaamalla sen saa valkoiseksi. Pizzassa on jotain häikkää. Näihin ehkä kannata koskea. Paitsi et koski, niin on, mulla on tää pizzapala täällä kädessä. Mielenkiintoisen näköinen. Tästä ei pääse eroa. Mikäs tyyppi tänne nyt tuli? Tuntematon. Etsi avain luokasta A2, okei. Oi, mitä? Tää odottelee täällä. En mä nyt tonne mee. Hei kaveri, mitä sä oot tehnyt? Sotkit meidän luokan. Eiku ei taukkaan meidän luokka, no sit sille ei oo väliä. Niin joo, mistä toi avain löytyy? Mä yritän kattoo näistä. Voiko se olla täällä piilossa? Mä en tiedä, mistä sitä kuuluu etsiä. Toi tyyppi on ainakin tuon luokan sisällä ohjeistamassa, mitä pitää tehdä. Mitäs niille pizzajuhlille oikein kävi? Ne loppu hyvin lyhyen. Täällä on vielä pizzat syömäti. Ei löydy avainta, löytyy vaan pizza kädestä. Onks täällä? Ei täällä on mitään. Onks tos? Ei. Ei täältä löydy yhtään mitään. Hei, nyt löyty. No niin, nyt tulee lisäohjeita. Mustavalkoinen setä antaa lisäohjeita. Tai en mä tiedä, onks tää setä vai täti, mutta kuitenkin. Mene portaaliin ennen kuin he tappavat sinut. Okei, sepä kiva. Kuka? Ketä täällä on? Pitää mennä tämän kauhuluokan läpi. Mitäs täällä on nyt tapahtunut? Täällä on laitettu lampu. Tänne tuli tämmönen. Okei. Hyi, mitä? Mihin tää nyt tuli oikein? Salainen puutarha. Tännekö pitää mennä? Ei pääse. Se on laittanut jonkun eston. Se seisoo tossa toi tyyppi. Ihaillaan kuuta. Kaveri on tehnyt jalustan itsellensä tohon noin. Hei, päästäänkö nyt? Nyt kokeillaan. Ei pääse vielä. Toivon, että tiedätte, mitä te teette. No, en todella tiedä, mitä mä teen. Pitää varmaan mennä tää läpi. Okei. Mene sokkelo läpi elävänä, jos pystyt. Okei. Kyllä mä pystyn tähän näin. Mä luotan täysin itteeni. Okei. Mä en tiedä, mihin suuntaan. Mä toivon, että nämä muut pelaajat tietää. Mä menen tänne. Täällä on ainakin seinä. Jombi arg. Joo, onpas pelottava. No niin, nyt pitää valkkaa kumpi suunta. Mä en tiedä yhtään. Okei, otetaan ihan tästä vaan. Otetaan, että... Oi, ei, väärä puoli. Täältä tuli joku tyyppi.
Ai ai ai. Tää vilisee zombeja. Okei, se meni tuolla. Oi, ei, jollekin kävi huonosti. Tässä pitää ollakin näköjään varovainen. Siinä taisi käydä kahdelle pelaajalle huonosti. Ei, näitä on lisää täällä. Ei, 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 ei. Oh no. Okei, tää on siis vissiin oikea suunta ehkä. Eikä. Eiks tää loppunutkaan? Mä ajattelin, että tää jo loppuisi. Nyt noin seuraa mua. Missä kaikki muut pelaajat on? Ei, sieltä tulee lisää. Oh-oh. Okei, vaihdetaan suunnitelmaa. Mennäänkin tänne. Mä enää muista, mistä mä tulin. Nyt on kyllä totaalisen eksyksissä. Hei, nyt löytyi pelaaja. Jes. Eikä. Onks tää se sama paikka, mistä me tultiin? Eikä. Nyt on, pitääks mennä uudelleen? Pitää mennä uudelleen. Ei, tää on umpikuja. Ei nyt, mulla on mennettävä tonne noin. Oh no. Eikä. Toi on nyt tosi ihan kintereellä juoksee. Noniin. Onneksi se nyt ei tuu niin kovaa. Mun täytyy pitää vaan vauhti yllä. Pitää aina katsoa, missä se menee. Jatketaan tänne kulmalle. Oh-oh. Tossa olisi voinut muuten huonosti käydä, koska sieltä olisi voinut tulla joku. Katsotaan taas. Hei, mikä tuo näkyy? Tuolla on joku portti. Pääsikö mä läpi? Enter portal, yes. Pääsin läpi tän näin, tän masen. Näytti jo vähän epätoivoiselta, mutta yes, mennään tästä portaaliin. Aha, okei, pääpahis odottaa täällä. Huhhuh, mä vilkutan tälle näin. Ehkä se vähän siitä leppyy. Tai sitten ei. Okei, nyt katsotaan, mitä tällä tyypillä on sanottavana. Mä näköjään leijun jo ilmassa, mut niin näköjään tääkin. Okei, nyt en voi auttaa sinua. Ole urhea. Uskon, että voit tehdä tämän. Hän on tulossa. Ja hän haluaa tuhota. Okei, kukas tää tyyppi nyt on sitten? Auta opettajaasi. Ahaa, onks tää mun opettaja? Vai puhuks tästä muusta? Mä en tiedä enää kuka puhuu ja kenestä. Ei se mitään. Aha, nyt tultiin takaisin koululle. Mä näytän olevan jo hyvin epätoivoinen. Haluan päästä kotiin tuon luki, mutta en mä nyt oikeastaan halua päästä. Mä haluan selvittää tämän jutun. Meidän pitää löytää meidän opettaja. Missä se on? Opettaja on kadonnut tähän tyhjään kouluun. Täällä ei oikeastaan yhtään mitään. Luuliset on aika helppo löytää. Ei ainakaan huku tämän tavaramäärän alle. Täällä ei edes käytävillä mitään. Katsotaas tuolta. Ei. Ei näy missä. Hei, tuolla. Tuolla. Se on tuo kulmas. Mikä toi ilme on? This. Okei, nyt tää menee jännäksi. Mitä täällä tapahtuu? Hänen monsterinsa. Me olemme täällä auttamassa sinua. Ketkä me? Ei täällä ole kuin minä. Mitä monsterit? Nämä monsterit. Ai, evil principal. Tänne tuli joku paha rehtori. Okei, eli siinä oli siis hämärää siinä Rexissä alun perinkin. Täällä tää on nyt. Sama puku päällä. Sinä olet minun. Ai jaha, nyt se laittoi mut täällä se häkkiin sitten. Ilmeisesti se halusi mut lukita nyt johonkin. Onks mä vielä täällä koulussa? Mä en tiedä, missä mä nyt oon, mutta ulos pitäisi varmaan päästä. Joku auttakaa. En usko, että tulee hirveän nopea apua, kyllä. Tämmönen jättikokoinen häkki, okei. Tuskin mä sanoisin, että jei, hän auttaa meidät täältä. Okei, tää ei oo totta. Sun pitää löytää joku exitti täältä näin, että voit herätä. Onks mä unes? Oi, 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 tää on vähän, tää on ansoittanut tätä aluetta. Eikä niin vähäkään. Okei, mikäs tosta? Vasara, saaks mä sen tosta? Noin. Yes. Okei, nyt pitää olla varovainen. Ei viittis astuu näihin. Nyt mennään nopeasti ovesta ulos. Tuolta. Aha, okei, täällä on lautaovi. Täältä löytyy myöskin Van Goghin taidetta. Kaveri ties, mikä on todellista taidetta. Okei, nyt vedetään parkouria. Okei, tää on vähän turhan pitkät välit näissä palikoissa, mutta kyllä tää tästä pitää ottaa tälleen varovasti. Okei, vilahtiks tuossa taustalla äsken tota vihreetä, mä tipuin. Ei voi olla totta, pääseekö täältä? Mun on mentävä ehkä uudelleen. Tää ei ollutkaan niin easy peasy. Vasara kädessä täällä mennään. Oi, oi, oi. Mä en tiedä, pitäisikö ottaa joku eri suunta, mistä katsoo tätä. Tää on aika hankala. Ei muuta kuin kolmannen kerran yrittää. Kyllä tällä on jo pakko onnistua. Nyt.
Ai ai ai, nyt on ihan reunalla. Kyllä tää tästä jonain päivänä. Onneksi tässä on aikarajaa, koska... Oi ei, tossa ei voi... Miten tossa selvii? Eikä, ei voi olla todellista. Mä joudun nyt neljännen kerran lähteä yrittämään tätä. Jos te olette tätä pelannut, niin kertokaa mulle ihmeessä, ootteko te onnistunut tänne ekalla kerralla vetäsee. Ainakin näyttäisi olevan vähän haastava. Yritetään nyt vielä, ei. Noni, nyt keskitytään, nyt me vedetään tää läpi. On pakko vetää läpi, tää ei voi enää epäonnistua mitenkään. Onneksi tässä tosiaan ei ole aikaa, koska muutenhan tämä peli olisi loppunut aikoisin ja mä olisin käyttänyt varmaan robukseja liikaa tähän näin. Mutta tota, onneksi en vielä. Nyt! Yes! Uhuu! Okei, nyt voit lähteä tästä huoneesta. Mä otin tosta tommoset portaat. Destroy with hammer. Okei, eli toi pitää nyt tuhota vasaralla, selvä. Lähetään menee täältä näin. Onneksi sain vedetty ton vihdoin viimein läpi. Näytti jo vähän epätoivoiselta, mutta koskaan ei pidä luovuttaa. Näinhän se on. No niin, nyt rikotaan tää. Jes, mä pääsin johonkin tämmöseen tuubiin. Mikä tää on, joku ilmastointiputki? Okei, mä tulin kalterihuoneeseen. Nyt pitää tuhota tämä. Selvä. Mitä? Ole nopeampi. Apua! Mitä? Mihin mun pitää mennä? Run to exit! Okei, tässä on exitti, nyt tulee taas lava parkouria. Tätähän mä odotinkin. Okei, tässä on tää aika kuluu. Real exit. Mitä? Todellinen exitti? Vai exitti? Ja mene sisään. Okei, tää on todella hämärää. Mihin mä tulin nyt? Johonkin valkoiseen huoneeseen. Onks täällä ketään? Onks mä ihan yksinään täällä? Okei. Okay. Mä taisin saada seuraa. Jep. Evil principal is here. Yes. Täällä on nyt paha rehtori täällä. Hahaa. Luulitko, että se on exitti? No, en oikeastaan luullut. Se oli loppu. Eikä ollut. Mulla on vasara. Sinun loppusi. Onpa synkkää. Eikö se ekan koulupäivän pitäisi olla aina kiva, mutta tämä ei ollut. Okei, mä tulin taas kouluun. Täällä on näköjään poliisit. Mitä? Ja näköjään täällä on myöskin tää paha rehtori. Tästä ei pääse millään eroa. Hehehe. Oletkin näköjään hereillä. Mutta et kauaa. Nyt tulet kuolemaan. Joo, okei. Kylläpäs pelottaa. Kuka siellä takana kurkistelee? Aha! Nyt juokse! Se on mun opettaja. Näköjään se tuli pelastaa tän tilanteen. Okei. Okay. Kivasti hoidettu. Älä usko häntä. Sinä olet silti unessa. Kuka tää tuntematon tyyppi nyt on? Minä autan sinua heräämään. Näetkö mä jotain painajaisia täällä näin? Ota tämä kirja ja lue loitsu siitä. Okei. Okay. Okei. Okay. Opettaja kyllä sanoo, että älkää koskeko siihen kirjaan. Mitä tässä nyt pitäisi tehdä? Nyt pitää tehdä valinta. Mikä on oikea valinta? Mä ehkä luotan tähän opettajaa. Vai pitäisikö? Mä en tiedä, mä menen sen selän taakse. Toi ehkä nää on mua tuolla noin. Seuraa minua. Okei, mä seuraan nyt tätä opettajaa. Katsotaan, johtaako tää meidät väärälle polulle vai oikealle polulle. Entäsköhän me nyt noiden poliisien luokse vai loppuuko tää ikinä? Katsotaan. Okei, tuolla. Tuolla. Poliisiautot. Mä oon tulossa. Onks mä ainut, joka selviytyi? Mä en tiedä. Täällä poliisit. Mitä täällä on tekeillään? Opettaja vastaa tälle selkeästi, että monsters. Totta kai, täällä on monstereita. Okei. Joten olet nyt turvassa. Sehän se. Poliisi lähtee nyt tsekkaa tilannetta. Kello on jo ihan liikaa. Ei mun pitäisi enää tähän aikaan olla koulussa. Mutta tää ei olekaan näköjään loppu. Tuntematon on täällä taas. Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Hei, good ending! Yes, mä vetäsin tän läpi. Sain hyvän lopun ilmeisesti. Aika mielenkiintoinen hyvä loppu, kun toi tyyppi jäi tonne katolle uhkailemaan, mutta... Anyways, tää oli good ending. Toivottavasti sä viihdyt tän videon parissa.
Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoit. Moi moi!